ehkä tärkeintä niin meillä täällä jo asuville kuin tänne tuleville on se, että saa olla tasa-arvoinen, osallinen ja jäsen tässä yhteiskunnassa. Mä luin jostain, että itse asiassa suurin syy tällä hetkellä, jonka takia joku muuttaa Suomeen, on rakkaus. Eli se, että on tavannut jossain suomalaisen naisen ja miehen ja päättänyt, että täällä voisi olla hyvä elää ja yrittää. Ja sitten tänne tullaan ja kohdataan näitä kaikkia vaikeuksia, mistä täälläkin jo on puhuttu. Mutta että tässä mä oon valmis ottaa itse hyvin tämmöisen kristillisen linjan, että tee niin kuin haluaisit itsellesi tehtävän. Että jos mä haluan lähteä ulkomaille, olisi sitten naisen tai miehen perässä ja sinne tekemään työtä, niin totta kai mä toivon, että mulla on siihen mahdollisuus. Ja samalla tavalla mä haluan, että se toimii tännekin päin. Humanitaarinen maahanmuutto, mun mielestä me voitaisiin jopa lisätä niitä kiintiöitä ja kiinnittää erityisesti huomiota siihen, että meille pakolaisiksi tulevat niin, että heillä olisi paremmat mahdollisuudet jotenkin vaikuttaa sinne lähtömaihinsa, päästä joko täältä käsin rakentaa rauhaa, auttaa siellä ja sitten päästä myös takaisin rakentamaan sitä yhteiskuntaa. Mä oon itse kokenut ulkopuolisuutta. Olen asunut Ranskassa hetken ja mä koin niitä hetkiä, kun mä en osannut sitä kieltä tarpeeksi, että mä olisin voinut kertoa mun ajatuksia. Koin itseni äärettömän tyhmäksi ja mä toivon, että kukaan ei joudu kokemaan sitä samaa tunnetta. Ja sen takia meidän pitäisi ehdottomasti alkaa lisää kielikoulutusta. Kiitos. Joo, mä aloitan tästä humanitaarisesta maahanmuutosta.